Hallituksen uudessa valinnanvapauslakiesityksessä on monia hyviä asioita. Muun muassa se, että pakkoyhtiöittäminen poistuu ja aikataulu siirtyy nyt useammalle vuodelle. Mutta on siinä myös ongelmiakin. Ja erityisen suuri ongelma on se, että integraatio ei uuden esityksen mukaan enää toteudu, koska sote-keskuksiin ei sosiaalipalveluja voi viedä muuta kuin neuvontaa ja ohjausta. Ja erityisen suuri ongelma siinä on asiakassetelit. Alun perinhän uudistuksessa piti vahvistaa peruspalveluita, mutta nyt meillä on asiakassetelit, jotka on hyvin vahvasti ulotettu erikoissairaanhoitoon. Ja se, mitä niistä säädetään, on nyt hyvin oleellista. Jos niin kuin nyt näyttää, että merkittävä määrä julkisen erikoissairaanhoidon palveluita viedään yksityiselle puolelle, voisi johtaa siihen, että meidän harvat osaajat myös siirtyvät sinne. Suomalainen erikoissairaanhoitohan on monilla mittareilla mitattuna maailman kärkeä. Jos nyt sitten osaajat siirtyvät julkiselta puolelta yksityiselle, on päivystyksen ylläpitäminen aika vaikeaa monessa paikkaa. Samalla myös meillä voi tulla ongelmia laadukkaaseen tutkimukseen ja opetukseen. Tämän vuoksi Kuntaliiton mielestä asiakasseteleistä pitää voida maakunnan itse päättää, jotta niitä käytetään niissä tehtävissä, jotka ovat nimenomaan tarkoituksenmukaisia sen maakunnan kannalta. Muuten meillä voi olla jopa katastrofin ainekset käsissämme.